Yayımı Baksel'in desteğiyle izleyirsiniz. 21 yaşadakı futbolçulardan ibarət komandalar arasında Avropa çempionatının seçmə mərhələsi çərçivəsində Helsinki şəhərində Finlandiya və Azərbaycan yığmaları qarşılaşıb. Karşılaşma 0-0 hesabı ilə başlayacaq. Aliev syöttää pystyyn, eikä ole paitsio, nyt on läpiajo, mutta Virtanen torjuu, Madatov karkaa todella helpon näköinen. Laitaan uudestaan. Nabiev, hänen vasemmalla keskityksessä tulee kuin tuleekin sieltä kahden Suomen pelaajan lävitse. Pallo pysyy edelleen siellä uhkajien alueella, nyt pahan näköisesti pomppii ja vetokin tulee, mutta Madatovin laukaus se jää osittain piippuun. Nyt on Skrab lähtee ampumaan, hyvänäköinen onkin, sinne putoaa oikea alako. Nyt oikea laitaa, hyvännäköinen pallo tulee sinne Husinoville. Hän onnistuukin pitämään pallon hallussa aivan päätroja pitkin, löytää takaviistosta, sieltä on Madatovi. Senkin blokkaa Suomen puolustus, nyt on taas Huuhkajat pikkupaineessa vasemmassa laidasta tulee Nabievin keskitys, Pirttiokin vaarallisesti keskustaan pusku, sen jälkeen Klingasta pallo kimpailee. Hyvin pelaa tilanteessa Madatov, siinä karistaa kaksikin suomalaista, Madatov pelaa laitaan Taskin pienestä kulmasta suoraan Virtasen. Madatov. Tullut kärkipelaaja alhaalta hakemaan palloa, nyt onkin vaarallinen veto, se pomppaa ikävästi Virtasen edessä, mutta niin vain. Madatov lähtee leikkaamaan keskustaminen nyt helpon näköisesti ja saa vasemman jalan vapaaksi ja pääsee laukomaan. Sen hetkinen pallohallinta. On kyllä nyt vähän vaikeuksissa siellä Nabievin kanssa, joka pääseekin karkaamaan vielä laita. Oikea jalan keskitys ja todella vapaana on boksissa Madatov, mutta hän suti jotenkin ihmeellisesti tuosta pallosta, itse nyt olisi onnistuu riistämään pallon. Mustafa Jeev, häneltä loistava nosto linjan taakse ja vaarallisen näköinen, kun Husenov vielä nostaa palloa takatoivat pallon pelattua laitaa kohti Anemele. Ja samalla puoltaa Peter Kösgaard Andersen pillinsä. Tämä matsi on taputeltu. Se päättyy maalittomaan tasapeliin 0-0.